Moi, lähdetään jatkaa New Vegas ja pitkä stack timeri päälle. Hui, että jes, mitäs mulla olikaan täällä viimeksi keski? Oh, piu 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 piu. Niin. Nellis Air Force Base, täällä olisi tarkoitus ottaa ja aloitella tekemään questeja. Ja toivon mukaan myöskin toi niin ruutu on ihan oikein. Sitä piti nimittäin uudelleen ottaa ja kroppailla. Kyllä se näyttäisi olevan ihan ok. Baby. Okei, boom. IVP iskee sieltä ensimmäisen boomerivitsi, koska on boomers. Okei, boom. Questeja ja tuolla tavalla olisi tarkoitus lopetella. Ei siinä mitään. Vähän se uutta tunnelmaa tänne mukaan. Pistetään se radio pois päältä, mä en nyt halua sitä kuunnella. Journal oli questi tää. Ai niin, meillä on toi, mutta mä en sitä halua tehdä vielä. Mä haluan ensin sen viimeisenkin Snow Globin etsiä, joka oli... Onkohan se Hoover Dam? Kun jotkut mä sinne vein, se saattoi olla se vaultti ja sitten se ihan ensimmäinen. Mikä oli siellä? Ei kun hetkinen, en mä sitä vielä vissiin vien. Onko ne muuten edes täällä miskissä? On. Mormoni oli, Mount Charleston, Nellis ja Strip. Niin justiinsa tuo. Eli yhden mä oon vissiinkin vasta sinne pallauttanut. Joten sehän on silloin toi... Hoover Dam. Sehän se olikin. Joten senhän nyt voitais tältä äkkiä merkata, kun suurin piirtein tietää missä se täällä oli. Brotherhood of Steel, Bunker, Fort. Hetkinen, oliko se vielä enää täällä? Onko se täällä? Cottonwood Cove? Ei. Se on jossain täällä alueella, eikö ookin? Onko se niinku justiinsa tämä? Muistaakseni. Snöglöbelsens. Ihanaa kahvia, ai et. Nom nom. Yes. Niin. Mutta ennen kuin mä lähden täältä Nellisistä nyt yhtään mihinkään tänne, niin vaivaa nähtiin, että viimeksi päästiin. Oliko se nyt jopa kuukausi sitten meikäläisen puolella? Ei välttämättä YouTuben puolella. Niin. Mä halusin alkaa tekemään boomer-questeja. Volare. Help boomers. Around Nellis. Niin justi. Ja sillä yhdellähän oli se Love Struck, mikä olikaan questi. Halusi niin rakkautta elämäänsä se yksi boomeri täällä. God damn boomers! Sitten oli se... Mä voisin ehkä käydä sen historian tunnin kuuntelemassa. Mitähän muuta oli? Taisi olla niiden partsien keräämistä. Sitten en muistakaan, että mitä kaikkia näillä oli. Jobeja antaa meikäläisille tällä hetkellä. Ai niin, tässähän ei ole automaattisesti nyt enää sprinttiä. Goddammit. Moro! Mr. Gutsy! Hello, Mr. I can take care of that robot problem for you. Just saying. The what? There's no problem here. Mitä sulla on? Sulla on tämmönen piu-piu-ase. Niin, se justiis. Mutta niin, en halua vielä Mr. Housen kimppuun hyökätä. En ihan vielä. Se on... Täysin mahdollinen tässä vaiheessa lähteä hoitaa loppuun. Mr. House ottaa kirjaimellisesti pelistä pois. Hangar. Joo. Mutta mä haluan capsit ensin ja kaikki mahdolliset, mitä mä pystyn ottaan ja saamaan niistä Snow Globeista. Niin sen vuoksi ei vielä oteta Mr. Housea pois päiviltä. Sä näytät tutulta. Jack. Well, hello Jack. So you're the outsider. No, not you. We named the monkey Jack. Wow. I always thought you savages probably spoke a different language. Huh? But I hear you sound like us. Niinpä. I'm looking for a ways to help out anything come to mind. What I could use is some scrap metal. Scrap metal? It may not sound exciting, but around here we have to recycle every rivet and plate.
teidän tunteet. Äläpä nyt. Oi, mulla riittää speechi, hyvä. Where I come from, we discuss personal matters all the time. Kyllä se koko ajan kerrotaan mielipiteitä ja omia ajatuksia netissä ja sitten kaikki hyväksyyn. That must be nice, sharing yourself like that, not being embarrassed or anything. Yeah! The thing is, there's this girl. A girl? So you found yourself a girl? Oh, that sort of personal matter. Forget I asked. No, hey, tell me about her. Oh, you can't miss her. She has short red hair and she's the most beautiful woman who ever lived. Okay. You really talk to her for me? What if she feels the same way? What if she comes here like you did? What if she gets blown up? What if she doesn't like me? What ifs? Oh, jeez. Oh, no, what ifs? I better just let you handle it. I'm better with machines. They don't make my stomach queasy like this. Kyllä se siitä kuule. I'll look into it. Stranger things have happened. Stranger things. Ai että, mutta hyvä sarja mainittu puolivahingossa nyt. Joo, minä auton. That would be amazing. As in, I would thank you forever. Okei. Okay. Lähdetään kokkeilemaan. Young Heart, sehän se oli, eikä mikään Love Struck. Muistan questin nimeä, mutta muistin questin. Loyal, sullakinhan muuten oli jotta. Voi. Kyllä sulla oli jotta, ihan varmasti. Minä muistaisin. Make myself useful, old mate. Old fart. Repairing the solar arrays on the roof of the generator building. A generator. Nothing too complicated about it. Godzilla is approaching the generator. I need you. It's on top of the generator building smack dab in the middle of Nelson. Saman tien voin jo sanoa, että on muuten aivan mahtavaa palata tämän pelin ääreen. Löytyy jo kaksi questia, mitä voi alkaa tekemään. Sunshine Boogie. Boogie. Todellakin on erittäin mahtavaa kyllä palata tämän pariin. Maybe I could find parts there. Are you talking about that damn bright light we've seen blast off to the south occasionally? Kyllä just se. I was wondering what the hell that was. If they've got the parts, bring them all back. We need to get the array back up and charge it. I'll be back. Be sure to stop on back and let me know when the arrays are fixed. Alright. Kaksi questia. Mulla saattaa kyllä nämä partsit olla nyt jo kaikki tarpeeksi valmiina, hetkinen. Sunshine Boogie. Woo. Hetkinen. Eikö? Mä kyllä muistakseni niitä otti. No niin. Cartridge filter. ...24 Starcappia. Ai että. Melkein puolessa välissä. Joo, 50 niitä tartti. Oh hell yes. Ja mulla oli nämäkin. Solar Array Parts. Niin? Kaksi, mutta se ei ehkä riitä. Mä en tiedä. Sehän selviää, kun lähdetään tsekkaamaan. Kai mä aloin tosi aktiiviseksi, koska mä ajattelin, että mä teen sen ekana. Kyllä. Spare parts, spare some change, lad. Muistaakseni, no en mä nyt jää liikaa tätä nellisiä nyt tutkimaan, että sitten jos tulee mieleen, että hei, jossain olisi ehkä... Oh wait, that's not the door. Ois ollut jotain tavaraa X tai Y:n, kannattaa käydä poimimassa sen snööklöpin lisäksi, niin sitten ehkä tulee vielä tutkimaan. Hetkinen. Tuliko mä täältä? Joo. Eiku. Joo. Joo. Joo, okei. Okay. Muista yhtä. Eli sä haluat, että mä korjaan. Ah, siltä tultiin jo nyt kotiin. Hetki pieni. Kept you waiting, huh? Kept you running, huh? Joo.
Noita mä olin menossa korjaamaan. Niin Veera tosiaan sattui tuossa tulemaan kotiin hänen kanssaan vähän se aikaa. Tuossa jutustelin, että miten se meni, oli tuolla keskustassa pyörimässä. Joo. Tarkoitus on jossain vaiheessa lähteä myöskin tekemään ruokaa. Mutta ei nyt just, eikä melkein heti tässä tällä sekunnilla onneksi. Ja ruokana olisi tänään lihamureke ja perunamuussi ja sitten jonkinlaista mun on loppu akkupuhelimista. God damn, mä oon hyvin valmistautunut tähän. Sitten jonkinlaista ehkä valmis salaattia suusiolla tai sitten tekee jonkun salaatin, en tiedä vielä. Jumalation, kun oli lähtenyt hyvin. Tidin. Noin. Mutta siinä ei ole tosiaan vielä hirmusta kiirettä. Niin siinä kävää sen myöskin auttamassa ja tekemässä ainakin sen murekeosuuden todennäköisesti. Alright. Otettiin vähän hörppööljy. Öljy. Mitäs tää? Okei. Selvä homma. Okei, kyllä näistä aika moni näyttäisi olevan rikki. Repair 65, ohohoho, hylöpysti, ja se pitäisi onnistua. Häh? Helios Salvage Panels. Joo, niin justis. Nois. Montako näitä on rikki? Oh god, Boone, älä jumita siellä. Koska 2 mulla on, mutta... Näyttäis, että mä tarvii ehkä uudet hakii. Sehän käy äkkiä, kun mä fast travelatte. No, really? Onko loput ehjiä? Oisko jopa? Oh, helies. Loputko ehjiä? Nois. Ei, kyllä tässä on rikkinen. 3. Taijaomainen 3. God damn it. Sitten mä en muista, oliko niillä jossakin vielä toisetkin tämmöset paneelit, vai oliko nämä ainoat? Nämä taitaa olla ainoat. Ainokaiset. No niin, nyt tätä putoa sitten sinne. Voi hyvää päivää. Okei. No pitääkö väkkiä hakea uusi? No problemas. Niin. Tuon. Ja toivon mukaan täällä ei tarvitse kovin monesti nyt eksyä, vaan pääsisinkö mä tästä suoraan tuonne jostakin portista tai vastaavasta. Oisko mitte? Tämän kautta ehkä kiertää. Locked very easy. Jaa. No goddammit. Ei täällä taidaa olla porttia. Oh, ei kyllä tuokio ehei. Ei, Sampri, eihän täällä ole porttia tuolla. Tai en tiedä, olisiko tuolla oikein kaukana ollut, mutta fuck it, minä menen sisältä. Ainakin tiedän, että sitä kautta pääsee. Pitäisikö me yrittää tuo unlockata? Olisinko mä niin pahis? Pahis. Miksi? F5 sen kunniaksi. Kokeilla, olisiko vanha kun... Ei oo. No. Mihin tää tuo meidät? You're not supposed to be in here. Älä kehtä. Minä olen pelastanut. Tavallaan teidät. Pelastanut? Ei. Auttanut. Olen antanut auttavan käteeni. Ää...
Älä nyt sano, että mä kiersin ympäri. Fuck my life. Onko täällä... Hei? Mä hei? Tuli kahtu, että mikä täällä avautui, kolahti. Tämän kautta. Täällähän oli tää fantastic. Wow, dude, wow. Joo, pääsenkö mä ulos? Yes, just näin, just, eikö melkein näin. Sitten etsimään täältä parts ja vielä yksi. Joo, siis tää on suht helppo ja nopea questi kyllä hoitaa, jos haluaa pienen tota niin expa boostin. Ei minkäänlaista probleemaa tämän suhteen. Etenkin jos on tämä alue jo auki, että jos ei ole, niin tietysti sitten menee kauemmin. Onko siellä? Ei. Mä taas otettiin vähän se öljyä. Pitää olla tuota niin mutterit virkeänä. En tiedä. Kuitenkin pitää hyvin luistaa tuon koneiston. Kun rasvattu kone. Niin, niinhän se on. Eikä mä nyt ihan mistä tahansa voi ottaa. Ei. Ei se mennyt niin. Eikö ne oli niitä, jotka oli maassa? Niin joo. Ne oli niitä. Oli jätetty vaan lojumaan johonkin. Please. Ainakin mä toivon, että täällä on vielä lisää niitä, koska en mä ainakaan muista, että mä olisin mistään muualtakaan niitä hakenut, niitä spare partseja, muuta kuin täältä. Muutaman kerran tökässy, mutta ei pahasti. Niinkö? Aijaa! Oi paus. Let's not do this. Fucking stop! Hyvinkin ärsyttävä tilanne. Näyttäisikö tämä... Ei, se näyttää punaista. Joku mulle tulla vihaan. Oliko siellä taisi näkyä? Yes. Siellä se vilahti. Oh, hiljaa. Ja onko täällä vielä toolbox? On. Quick fix. Ja sieltä tuli kaikkia mahdollista pikkukivua. Salvage. Nice. Ja nyt voidaan hypätä lentää tuota niin meidän rakettirepulla tuonne takaisin. Hold up, Rocketeers! Please, pois eestä. Another glorious day in this man's army. Indeed. Tänne. Fixing things. Noin. Joo, ja nyt se vissiin... Joo, nyt se näyttäisi, että se haluaa, että menee palauttaa questi. Ja se oli nopea. Onko se tuolla hangarissa taas? En ole ihan varma. Hetkinen. Quest, no... Repair the broken solar panels. Find a spare repair part. Huh? No niin. Onko niitä vielä jossakin lisää? Wait a minute. Huomaa, että on 5 vuoden aikana suurin piirtein.
On unehtunut. Oliko täällä vielä jotain? Eikö mun piti se kone vissiin käynnistää nyt? Ehkä. Muistipalailee pätkittä. No ehkä. Mikäs sinä? Sehän on ihan tuusa ja vitun nuuska. Niin justiinsa, niitä on lisää täällä. Minä en tuota huomannutkaan. Okei, yksi, kaksi näyttäisi olevan semmoista rikkinäistä tästä kuvakulmasta kahtottu. Okei, niitä oli vielä lisää. Niin justiinsa. But wait, there's more. No nyt mä veikkaan, että pitää lähteä jo jostain muualta. Tuolla oli niin tyhjiä. Jacobstown? Sielläkö? En ole muistaakseni täältä hakenutkaan milloinkaan. Kai? Jacobstown. Millen susta pois? Täällä? Missä täällä mukaan olisi? Say what? Nyt on mysteeri. No en minäkään, niin nyt en ole ihan varma, että onko mulla joku muu questi auki. Mitä? Haa? Otetaan nyt vaikka tuo käyttö. Joo, okei. Okay. Otako sen etot? Ehkä se näyttää, että se on sisällä. Käydään tutki. Mitä se täällä mainostaa meille? En mä kyllä täällä muista yhtään mitään paneeleita nähneeni, niin en mä tiedä, myykö täällä joku jotakin extra stuff and things. Eikö näyttää tuon? Se on toi oma markkeri. Elänyt sano. M ei ollutkaan map tässä. Oliko jumalauta place marker? Remove it. Ai että huijasin itse itseäni. Well done. Oh man. Aivan, se oli oma markkeri. Wow. Chill out boys. Mennään tämän kautta nyt. Ei tässä mitään. Oh wow. Niin tuosta mä äsken taisin tulla, joo. Olipa hieno idea kyllä tuo avata ja kierrettä. Oh well. Jäynäsin itseäni, tein oma alle ihteleni. Menneisyyden minä juksasin. Juksasin minua. Played yourself meme. Oh man. Tänne. Eli kaksi kappaletta vielä pitäisi mielellään löytää. Okei, eipä lähdetä vielä niin hopulla pois täältä. Oli ihan täällä lääniä mitä tutkii. Nyt ainakin muistaa, että ne oli niitä, jotka lujuu maassa, joten paljon tarkemmin sen suhteen kahtoa. Koska mä rupesin ensinnä ehtimään, että oliko tämmöiset rikkinäiset, joista olisi voinut ottaa niitä partseja, mutta ei, kun se on nimenomaan semmoset, jotka lojuu jo valmiiksi maassa. Aha! Ta-da-da-da! Oliko siellä? Ei, tuo oli peti. Elä mene rikkomaan toisten peti. Sitten vielä yksi jossain. Liippasin eppä. Aha! Jes! Joko nyt olisi tarpeeksi? I do hope so. Nice. Complete. No. Tämähän olisi selvinnyt heti. Ei, MS ei ole edelleenkään tota niin. Parempi kuin ei yritä painaa sitä, niin kuin nyt meinasin alkaa tekemään. Siellä ei ole tässä pelissä map. Oma markkeri, ai et. Oma markkeri se olla pitää. Tämänkinhän olisi voinut tyylikkäämmin hoitaa, mutta hei, minä vähän sekoilin taas. Se kuuluu asiaan. Noin.
siellä alettiin vissiin kokkaamaan, kuului semmonen kiljaisu. Squeak. Tämä käy kohta tsekkaamassa, että mikä tilanne. Mitä täällä tapahtuu? What? What's going on? Joo. Noin. Tällä on jalo. Nyt en laita porttia kiinni, nyt en halua. Niinpä, ihan totta, mutta... As is tradition, perinteeksi on muodostunut vuodesta 2013 lähtien. Aika kauan tehnyt videoita 20 katsojalle, mutta no, ei se haittaa. Ei se määrä, vaan se laatu. Ja vuosista ja videoista päätellen voisi ajatella, että se on minulla ehkä toisinpäin. Niin, onko täällä oviaukko? Ei oo. No okei, okay, on niitä vähän enää, mutta... Close enough. Lojala. Lojääli. Hei, boom. Boom. Where you at? Siellä sen boomerin menne. Hello, outside. Hello. Need something? Are you winning, son? I repaired the solar arrays and increased their efficiency. An impressive piece of work. Okay, Boomer. See you later. Bye. Boomerit tykkäävät minusta. Oi, ihan. Ja siis... Hauskaa, koska sehän lasketaan se 30 ikävuotta siihen rajaksi. Tämä peli täyttää 10 vuotta. On täyttänyt jo itse asiassa miettien, kun näitä julkaisen YouTubeen eka jakso, niin se on silloin. Ja seuraavana päivänä itsellä on ollut synttärit, joka ei ole vielä siis tapahtunut. Niin kuin tässä hetkessä. Tulevaisuudessa se on jo tapahtunut. Niin. Ja täytän 30. Ai hei. Kuuntelin, että siellä oli kokkaus ehkä alkamassa. Oletko käyttänyt tätä munissa? En ole hetken käyttänyt tätä munissa. Minä käytin. Niinkö? Oh my god. Kato nyt, siinä on palanen munaa. Palanen? Luoja kiitos. Ei ole minun palanen. Krats, krats. Niin, mä aloitan tekemään murakkeen. Okei, okay. Haluatko sä apua? Ei, mä aloitan hanskat, niin mä voin tehdä. Selvä. Minä huudan sitten, kun on okei. Okay. Joo. Mun aika on. Joo, kyllä. Okei, puuma. Ikäluokka alkaa olla itselläkin pikkuhiljaa. Niin. Ajatus katkos. Mä saan sen questin tehtyä, niin mä teen heti oikeastaan seuraavan. Young Hearts. Joo. Joo, miksi ei? Se on... Tässä piti mennä missinkin sinne porttien ja niitten boomereiden alueen ulkopuolelle. Muutamaan kuukauden nuorempi. Niin ei sillä hirveästi ole. Hirmuisesti ole sitä ikäeroa. Ja pitiköhän tässä hiippailla joskus tyyli yöllä tai jotenkin saa salakuljetettua se tyyppi tänne mukana. Ne ei välttämättä ehkä alkanut sitä ampua, jos se tuli meikäläisen kanssa tai joku tämmönen. En muista. Täytyivät vasta sen 30. Aika weird. Tuolta me päästään täältä ulos. Joo. Ja ihan mukava myöskin, niin ei tarvii hirveästi murehtia, että tykittelisikö tänään ruokailun jälkeen myöhemmin vielä lisää tätä vai ei. Ai että näillä on hienon näköinen tää party starteri näillä, tää kunno boomereitten tämä sinko. Vähän sen blurrattu tässä, mutta no ei se haittaa, se on erittäin vahva. Mä laitan kiinni, älä murehi siitä. Etkä saatana ammu sitten.
Niin, koska heti ei ole älytön kiire tyyliin huomenna aamulla lähteä yhtään mihinkään liikenteeseen, että vasta sitten päivämällä, niin ei haittaa, jos vähän sen myöhäisempään menee tyyli johonkin 9 asti tai puoli 10-10 asti vaikka. No problemos. Mikä on se mulla? Mega weapon! Tarvitaan kyllä uutta armoria jossain vaiheessa. Mennään nyt tällä boomeripuvulla. Lipposet vaan puuttu. Socks with sandals tai joku tämmönen. Niin ihan hyvin pystyy vähän sen pidempään tykittelemään. Näitä esuntaiskuesteja, joissa puhut siitä Jackin tyttöystävästä. Niin, justiinsa se oli näitä. Okei. Hirveästi en muista, että vaadittiinko näitä kaikkia tämmösiä eestaas ynnä muita tämmösiä bonuskuesteja. Kyllä se taisi olla, että sä tarpeeksi paljon kun vaan teit 4 tai 5 tyylin kuestia boomereille, niin sitten se äiti Helemi oli sitä mieltä, että sinä olet ihan hyvä. Ihan hyvähän sinä olet. Okei, nyt voi olla kavereita tai jotain tämmöstä. Muista mihin se nyt hirveästi liittyi. Taisi olla siihen, että nostettiin se niitten joku kone sieltä Mairlurkkereitten seasta, sieltä jostakin jorrapakosta. En hirveästi muista, että mitä erinäisiä juonenkäänteitä näillä boomereilla edes oli. Mitä? Mutta eiköhän tuo selviä tässä taas. Matka. Mahtavaa kyllä, kun välillä on laittanut Old World Blue, Tunes, ei Blues, Old World Tunes kuulumaan YouTubesta, ja siellähän tulee niitä Fiftari, muun muassa Fiftari-biisejä hyvinkin paljon. Miten kauas se halussa tämä meni? Mä olisin voinut ehkä suoraan kahtua kartasta ja fast travellä, mutta kävellä nyt välillä. Tosin eipä tässä mitään vielä tapahtu. Jota mä voin tehdä sen nyt. Mä oon varmaan jo aika lähellä. Niin justi. Edestakas kulkeminen ja jutteleminen, kun tässä vaan oli tehtävän. God damn, jos se tässä oli, niin ei mitenkään häppäne. Vähän expaa, that's it. Mikä meillä muuten on leveli tällä hetkellä? Level 16, okei. Okei. Täällä. Crimson Caravan. Hello. Hi. How do you? Tarpeeksi scrappia kun vie, niin ei tarvitse mitään tehdä. Jaa. What the hell? Hey there. It's Ring! Ring-a-ding-ding, dudes. Hey, morro. Goodbye. So what's next for you? Who's in charge here? What's next for you? I'm getting ready to run a caravan up towards Utah. There's a town called New Canaan, which is supposed to be pretty prosperous. The Crimson Caravan doesn't have any branches out that way. So it'll be up to me to get things started. Yeah. Who's in charge? Alice McLafferty runs the Crimson Caravan. You can find her over in the main office. Okay, what are the rules? It's a two-player game. Let's play. Eli pelataan. Ei nyt. I don't have time. All right. Ta-ta. Bye. I'll see you. Okay. Niin justiis. Muistan, että se tarkoitti sitä ihme. Niin, peliä. Korttipeliä. Onko se toi? Ai toi! You can't miss. Joo, tämä sen. You should go talk to Blake or Alice. They handle most of our contact with visitors. Mä oon ihan varma. I don't suppose you watch the boomers over in Nellis sometimes, do you? I watch all sorts of things with my binoculars. Who wants to know? And why? I've been inside Nellis. There's a young man there who has crush on you. Nice looking blonde boy? Yes. I always wondered if he was watching me back. Somebody's watching me. Maybe it's you.
He's nice, very nice. En ole tuntenutko 5 sekuntia, mutta he's very nice. A little naive seems convinced you're the love of his life. Really? That's so sweet. I'd love to go meet him. Is there any way the boomers would let me visit Nellis? Yeah. Just wave your arms and run as fast as you can. I'll ask Pearl to make exceptions for you. This is so exciting. Let me know how it turns out. Okay. Wave your arms, bend your knees. Onko mä tätä nyt enempää tutkia tällä hetkellä? No en oikeesta. Fuck it, let's go. Let's mosey. Ah, kahvi loppui. Mutta täällä on tuäpillinen. Kolpakollinen ainakin. Raikasta ja ravitsevaa tota niin vissyä ja mehua sekaisin. Hetkinen, mitäs kautta sinne menti? Skräppiä vie tarpeeksi, niin ei tarvitse tehdä mitään muuta. Okei, no joo, why not? Se on ihan hauska testata. Halu. Missäkin puhu puhelimessa, en ole varma. Että oot kahtomassa, että kaattimet surkeat, karmeat. Hyvinkin järsyttävää. Joo, kokeilla tuota niin jotenkin. Selvittää, en tiedä miten. Laatukin saattaa pudota liikaa, jos niin lähdettä menee vaihtamaan, ettei enää saa mitään selvääkään. Harmillinen kyllä, siis tuo on pidemmän aikaa häirinyt. Ootko huomannut, että onko se, jos on striimejä ynnä muita kahtelu, no videoissa tuskin, mutta striimeissä, että onko muissa näkynyt tätä samaa probleemaa, vai onko se jostain syystä vaan meikäläisen puolella? Pearl's Parks tänne kuitenkin. Moi, Mother Pearl. Hello. How is your visit with us going, stranger? On se muissakin, voi että. Shaggy is interested in a girl. Can you believe it? Well, well, this is welcome news. Who is she? Hän on ulkopuolinen. Ei voi siis heihin luottaa. Mun päässä se vika. Niin jos se auttaisi, niin se... Kieltämättä se on ollut yllättävän hyvä. Välillä kun on ottanut ja testaillut, niin se on ollut yllättävän hyvä. Yeah. She's with those traders? They've tried to contact us before, but I'm not interested in trading with greedy savages. This presents a bit of a problem. Jack isn't allowed to leave Nellis, and I doubt she would make it through the artillery alive. No, it would mean a lot to Jack if she could come to Nellis. I suppose Jack deserves a chance. It would never work between us, love. You can tell Jack she has a free pass to enter, but he is responsible for her actions. Melkeinpä pystyt kattomaan ilman tuota. Do not make me regret this decision, outside. Joo, siis se on ollut hyvin mukava näillä esimerkiksi, kun on kuunnellut, niin miten selkeäksi tulee ja tasaiseksi siis äänet, että kaikki erottaa toisistaan. Se on oikein hyvin osannut kyllä. Ja joku porukka miettii, että miten saadaan niin hyvin kulkemaan ne ääniaalot. Niin. What do people have to say about me? I do believe you've convinced one or two of us that it's better you made it here than were blown to smithereens. Good. That's good. I need to get going. Bye. Bye. Moi, Bull. Vähän tää jatko. Estää sitä niin tuosta noin. Estää näin. Fast travel. Ei vielä. Ensinnäkin vaan juttelee sille Jackie Boylle. Hello, Jackie.
Tää on aina niin helekkarin iso rakennus ollut. Harmittaa, että tässä on niin vähän sen mitään sisäänpääsyjä. Yleensäkin nämä hangarit, mutta no siis... That's how they kinda works. Sitten käytetään isompia ovia auki, kun pitää jotain isompaa päästä ulos. Niin. Tänne päin. Onks sä täällä? Joo. Siksakilla varmista ylös. Vanha kunno. Jackie. A Jackie boy. Siinä. Ei, oot sä. Joo, sä se oot. I can take care of that robot problem for you. Just saying. What the fuck? What problem? Huh? Have you seen her? The red. You're calling robots a problem? Good news. She feels the same way. I think. She does? You mean it? That's incredible. Bad news. What happens next? Can she come here? How do we make sure she doesn't get blown up? Should I talk to the gunners or to Pearl? I spoke to Pearl, but Janet needs a way past the artillery. Here, take this boomer outfit. I'll let the gunners know she's coming, and not to shoot at her. Boomer outfit, eh? Ai et. Niin joo, 34. Niin. Hetkinen, onko täällä kenties? Onko siinä... Ei. Ei ollut mitään kuvallisia. Vähän sen kahtua, jos se olisi tullut vasta. Nice day we're having. It is a nice day. Now it's a nice evening. Now it's a nice morning. Sääntökö luulta neljää? Indeed. Elikkä skrappia näille. Minkäs verran mulla tyyliin tällä hetkellä on? Muistaakseni. Meneekö se itemsiin ja miski? Kai. Scrap Electronics 3. Okei. Okay. Täytyy ne harkit. Nythän se sanoo, että mä menen viemään tota niin sen... Hetkinen. Tuo aktiiviseksi. Hä? Noniin. Ei tiedä, oliko se tuo? 4 scrap metal. Ei, kun nää on mun miskejä, niin. Niin justiin, no tuossahan se käytännössä sanotti. Täällä. Boomer outfit to Jane Janetti. Joo. Minäpä käyn viemässä. Siis jos tuossa niinku tuota ees taas matkaista. Ees taas sitä, niin. Menis. Niin. Hirveen kauan menis niinku aikaa hukkaan kirjaimellisesti. Vähän tuossa matkalla nyt paljon mitään välttämättä voi tapahtua, niinku joku vihollinen tai 200 silloin tällöin näkyy. Niin ei se kannata. Sitten kun mennään johonkin kauemmas uutta aluetta ehti, niin sitten tietysti ei millään fast travelia käytetä. Good. Joo. I was hoping you would. What's going on? Have they agreed to my safety yet? Where arms, bend your knees. Boomer uniform for you to wear while you cross to Nellis. There's one more thing. Huh? I have a work contract with the Crimson Caravan, and if I walk away, I lose the wages they owe me. Could you do just one more thing for me and talk to Alice McLafferty about it? I know if I do it, she'll just say no. I'd hate to lose the money. Okay. Niin tässä on yllä tämmönenkin juttu. Toivon mukaan on speechia tarpeeksi. Missä se on täälläkö se? Hei. Moi. Howdy, partner. Joo, main office. Pre-war book. Hyvä, kun nuo jalat käy sillä. Voi vähän jammailla. Tämä tuskin oli... Milk, oliko? Brahmin milk kenties. Joo. Tuo olisi, mutta tämmöistä otan jo hyödynä.
McLaverty's a hard boss, but she knows what she's doing. Star bottle cap. Thank you kindly. Sen saat. Oh, hell yes. Nyt on 25. Täällä vissiin hirveästi muuta oo. Police stories! Nimittäin true police stories. Vessa varattu. Umperikin. Nice. Oi ei. Ha? Ne kuuliko mä otin vessasta lehden lattialta ja laittoi oven kiinni? Really? Come on, game. Come on, game. Suuttu. Se oli minun saatana lehti. Minä luin sitä. Se oli minulla kesken vessassa. No anteeksi. Kokeillaan uudestaan. Yritetään vielä kerran. Hidden, right? I'm hidden. Yeah. Nyt ne ei huomannut. What the fuck? No joo. Oliko se nyt tota niin? True police stories. Sehän on, niin se on lehti. Se ei ole kirja. Joo, okei. Okay. Critical chance plus 10, 4 kappaletta. Vitsi, että voidaan murskata joku bossi tulevaisuudessa. Jos oikein heikosti meinaa ruveta menneen, niin tommonen vaan äkkiä lukia sinne ja sitten mennä pieksemään. Moro! Welcome to the Crimson Caravan Company New Vegas branch. What may I do for you? Zorro! En tiedä, onhan semmonen musiikki. Janice asked me to talk to you about releasing her from her contract. Ah, yes. Her infatuation with a boomer she's never met. Yes. It's a small camp. Word gets around. She's aware she's breaking her contract, which is undoubtedly why she sent you to talk to me instead of coming herself. Janet is free to leave, but she forfeits the wages she's owed. That's the price of contract breaking. Take it or leave it. God damn it, 75 speech. Oh, come on. Oh, come on. Parter 9-65. No, tämä ei ainakaan mistä. She's in love. Give her a break. No ei. I need to consider your offer. Take all the time you need. Thanks. It's been a pleasure. Todellakin. Pahus. Onko mulla... No ei ainakaan uistassa mitään boostia. 75, niinhän se oli. Sano uudestaan. Welcome back. Hei, moi! About that thing. Joo, 75. Vai? Ei. 75. Parter plus 20. Meeting people plus mentats voisi ehkä riittää. Toivon mukaan meillä löytyy nämä molemmat mentatsia. Mä itsekin mietin, että onko mulla. Ja meeting people, niin sehän se oli. True police stories, they are true, not false. Ei. Fuck. Okei. Striplehtimää lehtiä, se voi saattaa olla kuule juurikin näin. Jep.
Tai sitten jos sattuu levelappi tulee, niin sekin kelepaa. Okei, no tämä hetkeksi saa jää nyt paussille. Kaatimet, ei saanutkaan loppuasti suoritettu. Okei. Sitten täällä olisi joku meeting people, tai joku tämmönen. Refugee ja primer, hä? Okei, se on ihan joku juttu. Evening. Evening. Kohtu hyvin satunnaisesti lehtiä ja Stripiloni tässä on oma lehtiautomaatteja. Aivan niinpä. Good Springsin postilaatikot. Jep, se on yksi mitä on välillä tullut hyödynnetty. Mä tajan ekana kokeilla tosiaan ton Strip. Let the maze say your strip. Tuo. Go. All right. Wow. Moi. Mutta missä niitä oli? Hetkinen. Mä en muista pätkääkään, missä oli koko perhana lehtiständit. Sanomalehtiautomaatit. Ei mitään muistikuvia. Kings gang member, king of the kings. The king. Travel service. Sen ei pääse. Olisiko roskiksessa mitään? Ei mitään. In the nuts! Make a brief stop at the Atomic Wrangler, where the booze is cheaper, the table's more friendly, and the women are just like the booze. Okay. Wanna get lucky? Head on down to the Atomic Wrangler. Mikä tää on? Tää on mikä? Aijaa. Ain't that a hole in the moon? Pääsikö tuon mistään? Hetkinen, mikä tää paikka oli? Silver Rush. Tää on tuttu. Sulla on quest. Ei? Niin, tämä mä muistelinkin, että nyt näyttää tutulla. Mitä hän? Luuttia näkyy, niin täällä saattaa jotain herkkuja olla. Jos en ole käynyt tuota tyhjäämässä. Door the free side. Missä minä olen jumissa? En tiedä. Plasma-aseet. Nyt täällä alkaa niinku kuulostaa tutulta tuo paikka. Mikähän juttu täällä oli? Onko täällä questi jollakin? Joo? Afraid I'm going to have to search you before letting you in. The only weapons allowed on the premises are the ones we're selling. Okay, search away. It should only take a moment. There, I've stored all of your weapons. You're clear to enter. When you leave, I'll hand them all back to you. Gotcha. Okay. You'll have to wait until it's over. Yeah. My goodness. My goodness. The second half of your payment is late and I want to know why. Miss Van Graaff, my associates and I have decided that we wish to renegotiate the terms of our deal. Tässä on jotain hyvin ekstreme tuttu. The shipment was delivered. The guns were tested before leaving this facility. Regardless, we feel that the quality of the weapons is below expectation and hope to adjust the price accordingly. Muistan, että mä täällä viimeksi joskus on tykännyt kyllä käydä hakemassa joku erittäin hyvä ase. Excuse me for a moment. Joku questlinen kautta muistaakseni. Se oli aika. Wow. Never break faith with the Van Graaffs, Mr. Soren. I expect you'll have the rest of our payment ready tomorrow morning. Checkia. Okay, everyone. Show's over. Back to work. He's gone.
Alright. Jonkun aseen täältä niinku halunnut ostaa tai ehkä upgradea tai jotakin. En ole varma mikä. Mutta näyttää paikka kyllä tutulta, ja koska nämä kaikki laserasset. Moi. Get the fuck away from me. The last man who bothered me volunteered to help test our weapons. Selvä homma. Glory. Welcome to the Silver Rush, where only top of the line energy weapons can be found. What can I do for you? What do you have for sale? Work available? It just so happens a position opened up recently. Thank you. We currently need another body to guard the entrance outside. Think you can handle that? Not now. Suit yourself. Sale? Of course. Mitä sulla täällä oli? Holy shit. Pikkusen kallis. Mhm. Plasma caster. Oh damn. Joo. Tesla Cannon. Kyllähän täällä oli niinku kalliita ja eeppisen näköisiä asseita ja hinnatkin on aika eeppisiä. In the world. Oliko sulla... On sulla muutamia, millä voisi päivitellä ja muokkailla sitten. Okei. Exit. Mä menen juttelemaan nämä kaikki tyypit läpi, jos jollakin sattuu joku questi ehkä olla. Moro! Keep moving. Okei. Moi! Tug! Et vissi ainakaan sinä. Ota mä lukos. Oh. Keep moving. Aha. Ainakin vielä tänne saa mennä, niin tää on toinen vessa, niin justis. Okei. Moi. Tugi. Evening. Tugi. Okei. Selvä. Ihan varma. Antako se takaisin? Did you give me my stuff back? Enkä reinoin lukia, että näkyykö siellä mitään näköjä. Mä laitan tänne mielellä joku käyttöönkin, vaikka Mega Energy. Niin, mutta takaisin etsimään niitä standeja. Good Springsissä mä ainakin osaisin ehtiä niitä, että missä on niin. Mutta haluan mä tämänkin selvittää, että tulevaisuudessa voi löytää lehtiständejä. Lasers, plasma, pistols, grenades. Kingsissä ei se siellä on. Okei, vai nyt kahtoon, kun tänne ollaan menossa. Saanko mennä tästä näin vaan vai? Nyt tulinko mä sulle ensin? Talk of someone going into the Lucky 38 to talk to Mr. House. That's bullshit. Everyone knows Mr. House doesn't talk to anyone. Yeah, it's bullshit. King of Kings. The King, baby. Heti kun näkyy pulloja, niin tulla kahta, että onko jätetty korkki ehkä johonkin. Pacer. What do we have here? Another magnificent name. Another magnificent. Missä on ne kasinot? Niin justis. Aivan se on siellä enää. No goodbye. Mun sitten tänne. What are you doing? You ain't a friend of mine. Hi. I jingle jangle. Kyllä tuo Kingsinkin haluan ottaa jossain vaiheessa ja tehdä sieltä saa aika siistin näköisen jacketin ainakin, jos ei muuta. Ihan hauska. Hauska pieni questline myöskin. Factionin tapainen onhan se. Ei kaikkein eeppisimmästä päästä niin kuin varusteiden suhteen, mutta... Halo? The fuck do you want?